Ja meitä suomalaisia tietenkin kiinnostaa tämä keskimaton kamppailu tähän alkuun ja punatrikoinen Jussi Kessi-Ketonen edustaa siviilissä Ilmajoen kisailijoita, on kisailijoiden pitkäaikainen puheenjohtaja ja Ketosella tältä tasolta on veteraaneista 2 maailmanmestaruutta jo matkarissa, 4 hopeaa, 2 bronssia, joten hän on todellinen näiden kisojen veteraani ja täältä Ketonen hakee sitten 3. maailmanmestaruutta. Selkävoitto tulee sitten C-matolla siellä. On the match, voittaja, winner, Jelko Jovicic, Serbia, Serbia. Matto C, seuraava ottelu, sarja 69 kiloa, ottelu numero 52. Match C, next match category 69 kilos, match number 52. Fernandez Carlos, España, Spain, Andrei Savin, Venäjä, Rasilla. Ensimmäinen puoliaika päättyy tuossa keskimatolla ja täältä oikein kuikuille, niin näin tuo tulostaulukin ja Ketosen johdossa. 1-0 mennään tauolle. Matto C siellä odotellaan. Fernandez Carlos, España, Spain. Fernando Carlos, you need to change your tricot because you are red. Red tricot. Sounding automatically when it's break time. Fernandez Carlos, Spain. Väärä tricot oli siellä espanjalaistaituri pukenut päälle, joten Mikko Saranpää mattotuomarina lähetti siellä vielä Fernandesin tuonne pukuhuoneen puolelle ja sieltä mies vaihtaa sitten punaiset trikoot ja C-maton kamppailu pääsee sitten vasta alkamaan. Toinen jakso alkaa tuossa Ketosen ottelussa B-matolla 1-0. Ilmajokelainen johtaa ja painaakin väkevästi sinne käsien alle rohkeasti vain kiinni ja katsotaan mitä Jussi sieltä keksii. Siitä Ketonen kuittaa vielä 2 pistettä lisää, allepano on nykysäännöllä 2 pisteen arvoinen, 50 sekuntia tarkalleen 49 päivää jäädä sinne kelloon. Ketonen johtaa kamppailua 3-0. Näin on sitten C-matolla, niin espanjalaisessa on painettua punaista päälle ja siellä alkaa sitten Carlosin ja venäläisen Andrei Savinin kamppailu C-matolla. Yeah.
Tome, voittaja, winner, Jussi Ketonen, Suomi, Finland. Näin Ketonen 3-0 voitolla avaa pelin. Ja tässä Ketosen sarjassa 5 osallistujaa, joten kaikki ottelevat siinä kaikkia vastaan. Eli 4 ottelua tulee tänään joka tapauksessa suomalaiselle tuossa sarjassa. Seuraava kamppailu matolle B. Matt B, next match category 130 kilos, match number 27. Sarja 130 kiloa, ottelu 27. Sergei Kudryavtsev, Valko-Venäjä, Belarus. Andrzej Wronski, Puola, Poland.